Areena. Ja Ykkösaamun aiheet tänään. Ajokorttilain uudistus voisi tuoda kaikille 17-vuotiaille kuljettajille kortin, mutta myös velvoitteen käyttää autoon kiinnitettävää alaikäisen kuljettajan tunnusta ja ajokiellon viikonloppuöisi. Etiopiassa sisällissota kiihtyy ja pääkaupunki Addis Abebassa varaudutaan jo kapinallisten tuloon. Lehtikatsaus viittavaille 8. Glasgow'n ilmastokokouksessa on valtiojohtajien puheet pidetty. Maailman ilmatieteen järjestön pääsihteeri Petteri Taalas arvioi Glasgow'sta kokouksen merkitystä. Sitten energia-asiaa. Suomessa sähköstä tuotetaan jo yli puolet uusiutuvilla energialähteillä. Etelä-Suomen avin mielestä ruokalähetit ovat työsuhteisia työntekijöitä, eivät itsenäisiä yrittäjiä. Avi toivoo asiasta kuitenkin tuomioistuimen ratkaisua. Puolet Suomen aikuisväestöstä on yli 50-vuotiaita. Heillä on myös rahaa, mutta heille ei kiinnosta markkinoida, ihmettelee Kari Enqvist kolumnissaan. Tällaista on tulossa tänä aamuna. Minä olen Seija Vaaherkumpu. Tervetuloa seuraan. Ja aloitetaan uutisilla. Toimittajana Karolus Manninen, aika paljon ulkomaan aiheita. Aamutuimaa vai mitä? Juuri näin, hyvää huomenta. Aloitetaan Afganistanista, siellä äärijärjestö ISISin. Afganistanin haara ISIS-K on ilmoittautunut Kabulin tuhoisan pommi-iskun tekijäksi. Kabulin sotilassairaalaan eilen päivällä tehdyssä iskussa kuoli Reutersin mukaan ainakin 25 ihmistä ja yli 50 haavoittui. Itsemurhapommittaja räjäytti itsensä lähellä sairaalan sisäänkäyntiä, minkä jälkeen asemiehet hyökkäsivät sairaalaan. ISIS-K iski samaan sairaalaan myös vuonna 2017. Silloin kuoli yli 30 ihmistä. Ja Glasgow'n ilmastokokouksessa Yhdysvaltain presidentti Joe Biden on arvostellut Kiinaa ja Venäjää siitä, etteivät maiden johtajat saapuneet ilmastokokoukseen. Lehdistötilaisuudessa Biden sanoi, että Kiina ja Venäjä tekivät suuren virheen jättäytyessään pois kokouksesta. Bidenin mukaan maiden poissaolo tietää sitä, ettei niillä ole samaa kansainvälistä vaikutusvaltaa kuin Yhdysvalloilla, joka saapui paikalle. Kokous jatkuu Glasgow'ssa marraskuun 12. päivään asti. Ja tänään saamme kuulla myös Petteri Taalaksen arvioita kokouksesta suoraan sieltä paikan päältä. Kyllä, päätöksiä sieltä siis on jo tehty, mutta Yhdysvalloista puheen ollen Yhdysvalloissa maan tautikeskus CDC on näyttänyt vihreää valoa 5-11-vuotiaiden lasten koronarokotuksille. Ja Valkoisen talon mukaan lasten rokotukset voivat päästä vauhtiin jo ensi viikolla. Elintarvike- ja lääkevirasto FDA antoi hyväksyntänsä jo viime viikolla ja kyseessä on Pfizerin ja BioNTechin koronarokotevalmiste. Ruotsissa puolestaan alkaa tänään sosiaalidemokraattien puoluekokous, jossa valitaan seuraaja puheenjohtajuuden jättävälle Stefan Löfvenille. Puolueen uusi puheenjohtaja nousee myös pääministeriksi. Ennakkosuosikkina pidetään Löfvenin seuraajaksi valtiovarainministeri Magdalena Andersson ja hänestä tulisi maan ensimmäinen naispääministeri. Sosiaalidemokraatit äänestävät asiasta torstaina. Jännittävää. Siellä pelataan pääministeripeliä. Meillä aloitellaan pikkuhiljaa presidenttipeliä, mutta nyt ajetaan autolla tai ainakin mietitään, että pitäisikö nuorempienkin päästä ajamaan. Autolla nimittäin ajokorttilain uudistus voisi tuoda kaikille 17-vuotiaille hyväksytyn ajokokeen suorittaneille kuljettajille kortin, jos vain vanhemmat antavat suostumuksen. Lakiin kaavaillaan myös velvoitteita käyttää autoon kiinnitettävää alaikäisen kuljettajan tunnusta ja kaavaillaanpa myös ajokieltoa viikonloppuöisin näille nuorille kuljettajille. Hyvää huomenta Liikenneturvan toimitusjohtaja Pasi Anteroinen ja yksikön johtaja Sini Vireen liikenne- ja viestintäministeriöstä. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Pasi Anteroinen, Liikenneturva kantaa huolta nimensä mukaisesti liikenteen turvallisuudesta. Jos ajokorttilaki uudistuu nyt lausunnoilla olevan esityksen mukaisesti ja kaikki 17-vuotiaat saisivat ajokortin nykyistä helpommin. Miten se näkyisi liikenteen turvallisuudessa? No kyllä me arvioidaan, että jos tämä uudistus menisi eteenpäin tällaisenaan, niin liikenneturvallisuus heikkenisi. Miksi? Eli on
iso liikenneturvallisuusteko laskea ajokortti-ikää yhdellä vuodella. Nämä teini-iän vuodet on turvallisuudelle merkityksellisiä. Siellä on impulsiivisuutta, siellä on vielä kehittyvät aivot ja tämä on tärkeä aika meillä suojella lapsia ja nuoria. Eli tällaisenaan niin tämä uudistus kyllä heikentää vielä liikenneturvallisuutta. Eli tästä nyt tulkitsen, että liikenneturva ei tästä kovin innoissaan ole. Sini Vireen laki on kuitenkin valmisteltu. Sama kysymys sinne liikenne- ja viestintäministeriöön uudesta laista ja liikenneturvallisuudesta entistä enemmän 17-vuotiaita kuskeja liikenteeseen. Miksi? No, tässä on aika tärkeää ymmärtää se, että tosiasiallinen vaikutus tällä muutoksella näiden kuljettajien määrään ei ole niin suuri kuin ehkä kuulostaa, sillä nykyään on tämmöinen poikkeuslupamenettely, jonka myötä kuitenkin käytännössä lähes kaikki hakijat saavat tämän luvan ajaa alaikäisenä autoa. Ja tämä menettelyn poistaminen johtaisi siihen, että taisi tasa-arvoisempi ja reilumpi tämä menettely kohtelisi yhdenvertaisesti kaikkia nuoria riippumatta siitä, missä he asuvat tai ovatko vaikka missä töissä tai missä opiskelevat. Itsessään pelkästään tietenkään tämä ikärajan laskeminen ei paranna liikenneturvallisuutta, vaan esityksessä on sitten mukana tällaisia erilaisia rajoitteita ja säännöksiä, joilla voidaan edistää liikenteen turvallisuutta ja muun muassa karsia tällaista riskikäyttäytymistä liikenteessä. Mm. Sinun puheestasi kuulen kuitenkin sen, että ikään kuin liikenneturvallisuus kuitenkin olisi parantumaan päin, jos nämä 17-vuotiaat sinne liikenteeseen pääsevät nykyistä helpommin. Sanoit, että ei pelkästään paranna liikenneturvallisuutta. Voiko se myös huonontaa sitä? No totta kai se, että enemmän on uusia ja nuoria kuljettaja liikenteessä, niin yksistään varmasti voi aiheuttaa riskejä liikenteen turvallisuudelle. Että on totta kai tutkittu, että uudet kuljettajat yleensäkin ovat riskialttiimpia, etenkin ensimmäisten ajokuukausien aikana. Ja mitä nuorempi, niin sitä enemmän toki näitä riskejä on olemassa. Toisaalta tärkeää huomata, että suurin osa nuorestakin käyttäytyy hyvin asianmukaisesti ja vastuuntuntoisesti liikenteessä. Ja tätä ajamista ei pidä niinku rajoittaa sillä perusteella, että osa nuorista, pieni osa, on sitten tällaisia turhia riskinottajia ja väärillä asenteilla liikenteessä liikkuvia, vaan pitää pyrkiä puuttumaan sitten siihen ongelmaan niin kuin kohdistummin. Niin varmaan. Tai sitten voisi ajatella, että karsitaan kaikista ikäryhmistä huonosti käyttäytyvät kokonaan pois, mutta se ei taida olla nyt ihan realistista. Tämmöinen eurooppalainen liikenneturvallisuusorganisaatio, European Transport Safety Council, heillä on tullut aivan hiljattain raportti ja siinä sanotaan, että kuolemaan johtavan törmäyksen riski on suurimmillaan, kun nuori saa ajokortin ja ajaa itsenäisesti ensimmäisiä kertoja. Organisaatio pitää tärkeänä, että ajamisen aloitusikä olisi oikea. Pasi Anteroinen, mitä sanot tästä ETSC:n raportista? Joo, ETSC on meidän liikenneturvallisuusihmisten niin kuin oma järjestö ja kyllähän ETSC aika vahvasti sanoo, että älä laske ajokortti-ikää lisäksi niin kuin kehitä tätä ajokorttia siihen suuntaan, että ajokorttioikeudet olisi porrastettuja tai rajoitettuja, eli varsinkin alaikäisillä niin niitä oikeuksia ja rajoituksia sinne liitettäisiin. Yöajan ajamisrajoittamista, muita teinejä siellä ajoneuvossa, niin kuin tällaisia rajoitteita. Nämä kaikki lisäisi turvallisuutta. Hmm. No näitä rajoitteita on tulossa, ei ehkä sitä, että saako muita teinejä mennä kyytiin vai ei, mutta tässä jo mainittiin tämä yöaikaa ajaminen ja sitten se lätkä. Puhutaan niistä kohta, mutta vielä tästä taustasta. Sini Vireen liikenneministeriöstä. Miksi Suomeen tarvitaan tällainen lakiuudistus, joka kuitenkin ehkä, näin nyt uskallan arvioida, niin kun se helpommaksi tehdään ajokortin saaminen 17-vuotiaille, niin se myös tuo enemmän heitä liikenteeseen. Miksi semmoinen tarvitaan? No taustalla siinä, että minkä takia yleensä 17-vuotiaat on päässyt henkilöauton rattiin Suomessa, on se, että meillä on hyvin pitkien etäisyyksien maa ja ihan jo ei tarvitse kauhean kauas mennä kaupunkien keskustoista, niin monilla alueilla joukkoliikenneyhteydet ei toimi riittävällä tavalla turvaamaan nuorten pääsyä esimerkiksi säännöllisiin harrastuksiin tai vaikka kesätyöpaikkaan tai minne vaan tarpeelliseen menoon heidän tarviikaan mennä. Ja nuoret usein ajavat jollain ajoneuvolla sitten kuitenkin etenkin tuolla
maaseudulla kyseessä on sitten usein joku mopo, skootteri, traktorimönkiä, mopo-auto ja nämä tällaiset kevyemmät vempeleet ei myöskään kauhean turvallisia etenkään huonoilla keliolosuhteilla. Ja tämä on niin kuin se tausta, minkä takia yleensä ajokortti on haluttu henkilöautoa sitten antaa myös nuoremmille. Eli tarve on liikkua ja harva-asutussa maassa ei ole mahdollista joukkoliikennettä kehittää ihan joka paikkaan siinä määrin, että tämä olisi tarpeetonta. No mutta tästä ei ole kovin pitkä aika, kun edellinen lakiuudistus tehtiin. Vuosi oli 2018 ja silloin, tai siis se laki on voimassa nyt, eli tämän lain mukaan, niin B-luvan voi saada 17-vuotias poikkeusluvalla. Ja näitä nyt on saanut sitten näitä poikkeuslupia juuri pitkien etäisyyksien tai heikkojen joukkoliikenneyhteyksien takia, tai jos on harrastaa autoihin aikoihin ja pitää päästä jonnekin, niin minkälaisia kokemuksia liikenneturva on kerännyt siitä, nimenomaan tästä ikäryhmästä, tästä joukosta, jotka saavat nyt nuorena ajaa? No en tiedä kokemuksia, mutta jos ihan tilastoja katsotaan, katsotaan viime vuodelta, niin meillä oli 10 liikennekuolemaa ja 82 taisi olla henkilövahinkojen määrä 17-vuotiailla. Verrattuna muihin, miten se näyttäytyy muihin ikäryhmiin? No siis sehän on erittäin suuri luku yhdelle ikäryhmälle. Että tämä on poikkeuksellisen riskialtis ikäryhmä, alaikäisiä, käytännössä niin kuin juridisesti lapsia, joita meidän tulisi suojella. Eli aivan liikaa. Ja ehkä palaisin vielä tuohon poikkeuslupajärjestelmään sen verran, että kun aikaisempi muutos tehtiin, niin siellä ei suoranaisesti arvioitu, että no paljonko se näitä poikkeuslupia tulee sitten, paljonko niitä haetaan ja paljon niitä myönnetään. Siellä pyöri sellainen luku kuin 5000, että 5000 ja sille laskettiin sitten paljonko tämä vie työvoimaa. Ja päädyttiin 15 000 nyt viime vuonna, 15 000 poikkeuslupaa. Eli me kaikki ollaan ihan samaa mielisiä siitä, että tämä nykyinen poikkeuslupajärjestelmä ei toimi. Eli siellä tulee liikaa hakua. Liikaa poikkeuksia, kyllä. Ja tietysti ideaaliahan on, että mehän halutaan, että se nuori, joka asuu Saarijärven perukoilla ja koulumatka on 38 kilometriä, niin hän tarvitsee sen kortin sitä koulumatkaa varten. Mutta iso osa näistä korteista menee kolmion Helsinki, Tampere, Turku sisälle ja ylipäätään niin kuin isoihin kaupunkeihin, missä sitten sillä samalla kortilla, joka on haettu sitä harrastusta tai koulumatkaa varten, niin ajetaan korttelirallia yössä. Niin. Eli tämä on se tämän nykyjärjestelmän ongelma. Mm. Mutta voiko ajatella sitten myös niin, että jos käytössä on korttelirallin mönkiä tai skootteri tai mopoauto tai joku väline, jos on pyörät ja joku ohjausväline, niin samalla logiikalla, kun on kivampi mennä tai turvallisempi mennä kouluun autolla, niin se pätee myös siihen muuhun ajeluun, että se auto on siinä turvallisempi kuin ne kevyemmät välineet. Joo, teoriassa. Mutta mä en tiedä, aika harva aikuinen on ajanut esimerkiksi mopoautoa koskaan. Itse olen. Se on muuten äärimmäisen epämiellyttävä kapine, että kyllä se vähentää ihan merkittävästi sitä huviajelun tarvetta, jos se ajoneuvo on mopoauto. Että jos muutos tuo sen henkilöauton sille alaikäiselle käyttöön, niin totta kai hän ajaa ja käyttää ja menee enemmän sille ja liikkuu enemmän. Ja näin ollen on enemmän siellä liikenteessä myöskin niinä aikoina, jotka on niitä riskiaikoja hänelle. Eli näin ihminen toimii, totta kai. Niin, ihminen haluaa itselle vapauksia. Jos niitä suodaan, niin niitä käytetään varmasti. 17-vuotias, jos voi jatkossa saada ajokortin nykyistä helpommin, eli vanhempien suostumuksella sinivireen, pitäisikö nuorten ajo-opetuksen muuttua jollakin tavoin, muullakin tavoin kuin 2 tuntia lisää opetusta? No tässä lakiesityksessä tosiaan se 2 tuntia on nyt katsottu niin kuin kohtuulliseksi, kun ei kuitenkaan tutkimustiedon perusteella voida suoraan osoittaa, että merkittävä ajotuntien lisääminen teoria tai tuolla
käytön opetuspuolella voisi lisätä liikenneturvallisuutta. Toki sillä saattaisi olla positiivista vaikutusta, mutta tässä on tärkeää huomioida muun muassa tasa-arvoisuus siitä näkökulmasta, että ajokortin pitää kuitenkin olla kohtuuhintainen kaikille, eikä vain varakkaille nuorille ja perheille. On aika paljon muita keinoja, miten voidaan edistää liikenteen turvallisuutta kuin pelkästään lainsäädännöllä, esimerkiksi kasvatuksen kautta. Liikennekasvatusta voidaan tehdä siis kodeissa, mutta myös oppilaitoksissa. Ja myös terveydenhuollolla liikennelääketieteellä esimerkiksi on tässä merkittävä rooli. No mitä mieltä sinä olet siitä, että tässä nyt vanhemmat ovat paljon vartioina? Eli kun aikaisemmin kysyttiin poikkeuslupaa, toki varmaan siihenkin vanhempia vähän tarvittiin, mutta nyt kaikille, jos vaan äiti ja isä tai huoltaja luvan antaa ja ajokoe on suoritettu, niin siitä vaan. No sinänsä se niin kuin johtaa reilumpaan tilanteeseen, että se ei perustu enää siihen viranomaisen tarveharkintaan. Se on kuitenkin käytännössä, vaikka tässäkin tapauksessa virasto Traficom on tehnyt niin kuin merkittävää työtä näiden eteen, niin se on hirveän vaikea käytännössä arvioida, että kellä on niin kuin tarve ja meneekö se bussi nyt vai eikö mene ja miten hakemus on kirjoitettu, onko aitoa tietoa vai ei. Että nyt tämä on niin kuin tavallaan reilumpi kaikille tämä ehdotus, että se on niin kuin kaikilla se sama oikeus saada se ajokortti vanhemman suostumuksella. Mutta totta kai niin kuin on selvää, että pelkästään vanhemmille ei voi yksin vastuuta tästä sysätä, että vanhempia on hyvin erilaisia ja vaikka monet parhaansa yrittävät, niin se voi olla vaikea arvioida sen oman nuoren liikennekäyttäytymiskykyä. Ja kuka muu sitä vastuuta sitten ottaa? No mä jatkan vielä siitä, niin, että lisäksi tutkimukset kertoo siitä, että jos vanhemmalla itsellään on tällaista riskikäyttäytymistä ja ehkä asenneongelmia, niin ne tyypillisesti periytyy sille seuraavalle sukupolvelle. Tai siinä on sellainen niin kuin mahdollisuus tälle. Ja tietysti nyt sitten ajatellaan, että tämä vanhempi, jolla itsellään on asenneongelmia, arvioi, että tulisiko hänen lapsen saada ajokortti. Todennäköisesti arvioi, että kyllä pitäisi. Koska olen niin hyvä kuski. Juuri näin. No, mä kysyisin vielä näistä nuorten onnettomuuksista Pasi Anteroiselta. Niitä onnettomuustilaisuuksia tuossa sivuttiin, mutta minkälainen on tyypillinen onnettomuus, johon tällainen nuori kuski joutuu? No ehkä se kaikkein klassisin onnettomuus ja juuri se, joka on ehkä kaikkein turhauttavin meille liikenneturvallisuusihmisille, on se kesäyö, useita matkustajia, kaikki alaikäisiä tai nuoria, riskikäyttäytymistä, ylinopeutta, ei-turvavöitä, alkoholia. Ja tämä on ikään kuin se onnettomuus, johon meidän pitäisi päästä niin kuin kiinni ja jota me toivotaan, että tämä uusi ajokorttilaki miettisi niitä rajoitteita sen kannalta, että ei päästetä tätä tilannetta tapahtumaan. Tämä on tyypillinen nuorten onnettomuus ja tässä on taustalla just ne tyypilliset tekijät, jotka selittää nuorten onnettomuuksia. Impulsiivisuus, ryhmäpaine, sosiaalinen normi. Tämä me pystytään kyllä estämään. Sinivirren saa kertoa, miten tässä jo puhuttiin niistä rajoitteista siellä kesäyössä. Kyllä, tässä on niin kuin tarkoituksena nyt tässä esityksessä rajoittaa ajamista kello 00-05 välillä viikonloppuöinä, eli lauantai ja sunnuntain välisenä yönä ja sitten perjantaina lauantai välisenä yönä. Ja tällä pyritään puuttuun just tällaiseen niin kuin tietyllä tavalla turhaan viihteelliseen ajeluun tuolla isolla porukalla tai vaikka sitten yksinkin. Se toki, että onko tämä riittävä tarjota tällaisenä vai pitäisikö sitten niin kuin miettiä laajempia aikarajoitteita ajamiseen tai jotain muita lisävaatimuksia tai rajoitteita, niin on semmoinen kysymys, mihin me ministeriöstä mielellään saadaan näkemyksiä tässä lausuntokierroksella. Eli kyse on tosiaan vasta ehdotuksesta ja nyt tähän voi kuka tahansa asiantuntija tai vaikka ihan tavallinen kansalainen antaa näkemyksensä ja ne pyritään sitten ottamaan parhaamme mukaan huomioon. Pasi Anteroinen tässä jo kertoi, että minkälaiset nuoret sieltä haluttaisiin pois yöajeluilta, mutta mitä mieltä sinä olet, että miten se pitäisi tehdä? Riittääkö tämä 12 aamu viiteen rajoitus vai? No, kyllä me laajennettaisiin sitä, että 17-vuotiaalle ammattikoulu- tai lukiolaiselle niin jokainen kesäyö on viikonloppuyö. 2,5 kuukauttahan se kesäloma tuppaa olemaan ja kyllä se lapsi ja nuori tarvitsee suojaa myös kaikkina niinä öinä, että laajentaisin sitä, mutta ehkä sitten kaikkein niin kuin isoin ja järein rajoitus, jota me toivotaan vielä, että harkittaisi, olisi se, että,
että se ajaminen alaikäisenä aloitettaisiin aikuisen seurassa. Tämä me tiedetään, että on kaikkein niin kuin toimivin liikenneturvallisuustoimi. Et esimerkiksi 1 3 kuukautta vanhemman huoltajan aikuisen kanssa. Ja näin ollen ajokortti-ikä olisi faktuaalisesti 17 vuotta ja 3 kuukautta. Me voitaisiin elää tämän kanssa. Tämä olisi aika hyvä kompromissi. Eli silloin, jos vanhempi on sitä mieltä, että hänen lapsensa voi 17-vuotiaana kortin saada, niin hän sitten myös kantaisi siitä vähän itse vastuuta. No tässä on vielä yksi tämmöinen rajoitus, että haluttaisiin tämmöinen tunniste alaikäisen 17-vuotiaan kuljettajan auton varmaankin sinne ehkä takaan osaan, niin siellähän se näkyy. No tämmöisestä on kokemuksia jostakin 80-luvulta, niin muistelen, että 80 lätkä oli siellä perässä. Miten se vaikutti liikenneturvallisuuteen? No 90-luvulle asti oltiin vielä lätkäajassa ja lätkän poistaminen heikensi liikenneturvallisuutta. Ja lätkä siis lisäsi? Joo, mutta aikaisempaan 80 lätkäänhän liittyy sen nopeuden rajoittaminen. Et se oli keskeinen osa kuitenkin sitä merkkiä ja sitä ei tässä uuden tai alaikäisen kuljettajan merkissä nyt ole. Et se on hyvä erottaa toisistaan nämä. No mitä sä sanotte, oletteko kuullut poliisilta minkäänlaista viestiä, että kun tässä puhutaan näistä rajoitteista ja sitten niitä varmaan pitäisi valvoakin, niin minkälaista mahtaa olla poliisilla valvoa sitten, että onko ne nuoret kuskit kotona tai jonkun toisen vanhemman kuskin kyydissä kesäöisin vai ajavatko itse? No ainakin siis poliisi on ollut tässä hyvin aktiivisesti mukana tässä valmistelutyössä ja ottanut myös kantaa erilaisissa keskusteluissa ja ollaan ymmärretty näin, että pidetään kyllä oikean suuntaisina sielläkin näitä ehdotuksia, mutta toki niin kuin valvontaresurssit on aina rajalliset ja niissä varmasti tietynlaisia haasteita on. Toisaalta tässä on kuitenkin huomioitava se, että mikään liikenteen valvonta Suomessa ei ole aukotonta ja se, että pelkästään joku asia on kielletty Suomessa, vaikka ihan jokaista ajoneuvoa voitaisiin jokaisena vuorokauden tuntina valvoa, niin on merkittävä asia, koska suomalaiset kuitenkin yleensä tunnetusti noudattaa lainsäädäntöä aika kuuliaisesti. No, tämä uusi ajokorttilaki on lausunnolla. Katsotaan, mitä sieltä tulee ja mihin päädytään. Paljon kiitoksia teille tästä, Pasi Anteroinen ja Sini Väre ajokorttikeskustelusta. Kiitos. Kiitos. Ja sitten ihan toisenlaista asiaa. Menemme Afrikan sarveen, jossa Etiopian pohjoisosien sisällissota kiihtyy ja nälänhätä pahenee. Hyvää huomenta Addis Abebaan edustuston päällikkö, suurlähettiläs Outi Holopainen. Hyvää huomenta. Etiopiassa Tigrayn osavaltion kapinalliset ovat saavuttaneet voittoja maan hallitusta vastaan. Uutistoimistot kertovat, että viranomaiset jo kehottavat pääkaupungissa Addis Abebassa valmistautumaan kapinallisten tuloon. Mitkä ovat uusimmat tiedot sodasta? No, uusimmat tiedot ovat juuri ne, että taistelulinjat ovat liikkuneet sieltä Tigrayn osavaltion alueelta jo jonkun aikaa myös muiden osavaltioiden puolelle. Ja nyt sitten kuluneen viikon aikana entistä enemmän etelää kohti. Mutta ihan pääkaupungin lähimailla nyt tämä varsinainen taistelulinja ei vielä ole. Mutta toki pääkaupungissakin joudutaan sitten miettimään sitä, miten tämä konflikti loppujen lopuksi etenee ja mitä se tarkoittaa ihan yhteiskuntarauhankin kannalta. Ja siinä mielessä tietysti hallituksen toimetkin tietenkin ottavat tämän huomioon. YK:n mukaan tämä konflikti on kestänyt jo vuoden. Se on pakottanut ihmiset pakenemaan kodeistaan. 400 000 ihmistä on nälänhädän partaalla juuri täällä Tigrayn pohjoisessa maakunnassa. Pääministeri Abiy Ahmed on kuitenkin kieltänyt nälänhädän. Mitä Tigrayn nälänhädästä tiedetään varmasti? No, parhaat lähteet meillä ovat varmasti ja luotettavimmat lähteet, ne mitä me saamme YK:n kautta ja niiden järjestöjen kautta, jotka siellä alueella ovat pyrkineet tämän konfliktin aikanakin toimimaan ja tietenkin sitten ihan yksittäisten henkilöiden kautta, mutta koko tämän konfliktin ajan luotettavan tiedon saaminen on ollut äärettömän vaikea. Eli kaikki perustuu semmoisiin summittaisiin arvioihin ja sirpaleiseen tiedonkeräykseen, eli kellään ei ole todellista kuvaa siitä, että mikä tarkoittaa voisi olla
humanitaarista apua tarvitsevien ihmisten määrä tai nälänhädän partaalla olevien ihmisten määrä, mutta se tiedetään varmasti, että se määrä on valtava. Ja humanitaarinen kriisi on, voi sanoa, että se on pahentunut viikko viikolta ja kuukausi kuukaudelta ja pahenee edelleenkin koko ajan. Eli kyllä tässä on valtava kriisi kyseessä humanitaariselta kannalta ja se on tietysti se, minkä takia myös kansainvälinen yhteisö, mukaan lukien EU ja Suomi, ovat olleet tässä kovin äänekkäitä, melkein voi sanoa, että koko konfliktin ajan. Ja erityistä hätää koetaan siellä pohjoisessa. EU kuitenkin jäädytti viime joulukuussa avun maksatuksen Etiopiaan. Suomen lähetysseura on kertonut lopettaneensa avustustyönsä maan pohjoisosassa. Ja Etiopia on ollut myös Suomen valtion tärkeä kehitysyhteistyön kohde. EUn viesti on ihan selvä, että ei voi tukea sotahallintoa. Miten maan rakenne ja julkinen sektori ylipäätään pystyvät toimimaan, kun tätä ulkomaista apua on ajettu alas eikä enää ole maksettu? No, tämä on tietysti hyvä kysymys ja pitää tietysti myös muistaa se, että apua on monenlaista ja sitä kanavoituu monta eri kautta. Yleensä tämmöisessä tilanteessa on luontevaa, että ensiksi ruvetaan, kansainväliset avunantajat rupeavat laittamaan kiinni tai ainakin rupeavat pohtimaan sitä, onko asianmukaista laittaa rahaa menemään näihin avustuskohteisiin valtion hallinnon rakenteiden kautta, jos ei ole varmuutta siitä, että rahat sitten ohjautuisivat oikeaan kohteeseen. Pelko lähinnä siitä, että sitten niitä kansainvälisen yhteisön tai avunantajien rahoja ohjautuisikin sitten sodan käyntiin. Mutta tämä ei ole tietysti koko totuus, että paljon apua myös menee perille ja tietysti tämä humanitaarisen avun määrä, jota Etiopian eri kautta on kanavoitu vuoden aikana, on tietysti kasvanut merkittävästi. Suomen apu on perinteisesti tämmöistä, voi sanoa, että suurelta osalta ihan ruohonjuuritasolle menevää apua. Vesihankkeita, maaseutuyhteisöjä tukevia hankkeita ja tässäkin on sitten katsottu sitä, että miten tavallaan toisaalta otetaan huomioon riskit siinä, että rahaa kanavoituu Etiopiaan, mutta toisaalta sitten ei missään tapauksessa haluta vaikeuttaa niiden köyhien etiopialaisten asemaa, joita ylipäänsä meidän avulla pyritään auttamaan. Kiitos näistä tiedoista, suurlähettiläs Outi Holopainen. Tietysti maailma seuraa ainakin sivusilmällä, kuinka Etiopian sisällissota etenee ja kuinka pääministeri Abiy Ahmed ja hänen asemansa siellä oikein kehittyvät. Kiitoksia tästä. Ja nyt on kello jo 3 minuuttia vaille 8 vuorossa aamun lehdet ja Karolus Manninen. Enemmistö suomalaisista velvoittaisi työntekijää kertomaan työnantajalle, onko hän ottanut koronarokotteen vai ei. Näin kertoo Uutissuomalaisen Gallup ja muun muassa tämän aamun Etelä-Suomen Sanomat. Ja tätä ajatusta kannatti 60% ja vastusti 27% kyselyyn vastanneesta. 13% ei ottanut asiaan kantaa. Eniten ajatus saa kannatusta iäkkäiden keskuudessa, sillä yli 60-vuotiaista noin 80% suhtautuu tähän ajatukseen myönteisesti. Työoikeuden emeritusprofessori Seppo Koskisen mielestä työnantajilla pitäisi olla oikeus saada tietoa, ketkä työntekijät on rokotettu koronaa vastaan, ketkä eivät, koska kyse on yleisvaaralliseksi luokitellusta taudista. Seppo Koskisen mukaan työpaikalla tieto koronarokotuksista liittyy työsuojeluun ja työturvallisuuteen, mutta hänestä asiaa olisi syytä pohtia yhteiskunnassa laajemminkin. Näin siis Uutissuomalainen Keski-Suomalaisen lehdessä kerrotaan, että Keski-Suomen sairaanhoitopiiri joutuu priorisoimaan, ketkä sen henkilökunnasta saavat influenssarokotuksen tänä vuonna. Syynä tilanteeseen on johtaja ylilääkäri Juha Palonevan mukaan se, että varmuutta rokotteiden riittämisestä kaikille ei ole. Viime vuonna influenssarokotteet loppuivat kesken. Ensi vaiheessa sairaanhoitopiirissä priorisoidaan Palonevan mukaan niitä työntekijöitä, jotka hoitavat vakavalle infektiolle alttiita potilaita. Muut potilaat saavat rokotteensa seuraavassa influenssarokoteaallossa. Ja lyhyesti vielä Helsingin Sanomien vieraskynässä terveysoikeuden professori Lasse Lehtonen ja asianajaja Klaus Nyblin käyttävät puheenvuoron koronapassin laajentamisen puolesta. He kirjoittavat vieraskynäpalstalla, että pelkästään valistamisen lisäämisellä ei päästä rokotuskattavuuden kärkimaiden joukkoon. Koronapassin tiedetään nostavan jonkun verran
rokotuskattavuutta, mutta sen laajentamista pitäisi nyt harkita. Tällainen sääntely ei vertautuisi pakkorokotuksiin, vaan toimisi tämmöisenä lievempänä kannusteena rokotusten ottamiselle. Kello on 8:10. Ykkösaamu jatkuu seuraavaksi Glasgown ilmastokokouksen arvioinnilla. Valtiojohtajien puheet on pidetty, metsäjulistuksessa on mukana yli 100 maata ja metaanisitoumuskin tehtiin. Maailman ilmatieteen järjestön pääsihteeri Petteri Taalas arvioi kokouksen merkitystä hetken kuluttua. Suomessa tuotetusta sähköstä yli puolet tehdään uusiutuvista energialähteistä. Puhumme tänään myös ruokaläheteistä. He ovat työsuhteisia työntekijöitä, eivätkä itsenäisiä yrittäjiä, linjaa Etelä-Suomen avi. Se kuitenkin toivoo, että asiasta lopulta linjaa tuomioistuin. Kolumnisti Kari Enqvist on ihmeissään siitä, että yli 50-vuotiaat on unohdettu ryhmä markkinoinnissa, vaikka ryhmällä on rahaa. Näillä aiheilla jatkoon tässä Ykkösaamussa. Minä olen Seija Vaaherkumpu. Tervetuloa seuraan. Glasgown ilmastokokouksessa on siis edetty vaiheeseen, jossa valtiojohtajien puheet on kuultu. Myös presidentti Sauli Niinistö puhui kokouksessa eilen. Hyvää varhaista huomenta Skotlantiin, maailman ilmatieteen järjestön pääsihteeri Petteri Taalas. Huomenta, huomenta. Tämä koko syksy on ollut ilmastonmuutoksen torjunnan tietynlaista etsikkoaikaa. On ollut YK:n raportti pohjiksi, sitten G20-maiden kokous ja nyt meneillään oleva Glasgown kokous. Mikä sinusta on ollut merkittävin asia tähän asti tänä syksynä? No, yksi merkittävä asia on se, että USA on taas pelissä mukana ja kun kuuntelin valtion päämiesten puheita täällä, niin äänenpainot on muuttunut hyvin radikaaleiksi siitä, mitä ne on ollut tässä viimeisinä vuosina esimerkiksi YK:n yleiskokouksessa. Eli ongelma on selvästi tiedostettu ja siihen halutaan hakea ratkaisuja entistä pontevammin. No, Pariisin ilmastosopimuksessa vuonna 2015 se on ikään kuin jonkinlainen sellainen pohjapaperi tai perusta, jossa niin kuin, josta lähdetään, eli lämpötilan nousu on rajattu siinä 1,5 asteeseen esiteolliseen aikaan verrattuna. No, nyt kun ajattelet tätä Glasgown kokousta, sitä mitä siellä on puhuttu, mitä siellä on tehty toimia, pysytäänkö tässä tavoitteessa? No, itse asiassa ne varsinaiset neuvottelut käydään vasta ensi viikolla, mutta tämä metsäasia on hyvä aloite, eli metsät tuottaa noin 14% tästä hiilidioksidiongelmasta, erityisesti metsien hävitys Amazonasin alueella ja Afrikassa on murheenkryyninä. Ja Amazonasin alue on osin tullut hiililähteeksi, eli hiiltä on ruvennut sieltä vapautumaan, kun se aikaisemmin oli hiilinielu. Se on myönteinen askel. Ja sitten myöskin tämä metaanijulistus on myönteinen askel oikeaan suuntaan. Metaani tuottaa noin 1/6 tästä ilmasto-ongelmasta, mutta metaanin elinikä on vain 11 vuotta. Keskeisin asia on se, että me puututaan tähän hiilidioksidiongelmaan, joka tuottaa 2/3 tästä lämpenemisongelmasta. Ja siinä luovuminen fossiilista polttoaineista, kivihiilestä, öljystä ja maakaasusta tulee olemaan se keskeisin juttu. No, se on se keskeisin juttu. Ja okei, siellä käydään työryhmissä neuvotteluja ja on erilaisia työpalavereja nyt tämän jälkeen, mutta valtioiden johtajat ovat niin kuin jo vähän kertoneet, että missä hengessä sinne mennään. Niin käytännössä Intia, Kiina, Brasilia ratkaisevat sen, että pystytäänkö tähän 1,5 asteen lämpenemisrajan sisällä pysymään. Ja kun kyse on niistä fossiilisista ja niiden vähentämisestä, niin millä tavoin tähän asti nämä maat ovat suhtautuneet siellä kokouksessa omaan avainrooliinsa? No, se, että esimerkiksi Intian Modi tuli tänne paikalle ja puhuu myöskin hyvin painokkaasti asiasta, on myönteinen asia. Muun muassa Kiina ja Intia on valtioita, jotka tulevat merkittävästi kärsimään ilmastonmuutoksesta. Tämä Himalajan jäätikön sulaminen tulee johtamaan vesipulaan sekä Kiinassa että Intiassa, koskettaa noin 2 miljardia ihmistä. Eli näillä mailla on myöskin oma intressi olla aktiivisia ilmastonmuutoksen torjunnassa. Ja näyttää siltä, että aktiivisuus on lisääntymässä. Myös Sauli Niinistö
puhui eilen. Hän puhui tässä metsäryhmässä ja sitten myöhemmin hän painotti arktisen alueen merkitystä. Mikä oli, Petteri Taalas, sinun mielestäsi Niinistön pääviesti kansainväliselle yleisölle? No, Niinistö on kautta aikoina ollut hyvin hanakka ilmastonmuutoksen torjunnan suhteen ja on näyttänyt hyvää esimerkkiä muille valtion päämiehille. Ja Suomessa on hyvää metsäosaamista. Me ollaan sidottu iso määrä hiiltä hyvän metsähoidon ansiosta ja pystytään myöskin taloushyöty käyttämään metsiä. Se oli yksi viesteistä. Ja sitten jos tämä arktinen alue lämpiää yli kaksi kertaa muuta maailmaa enemmän, ne tulee kokemaan kaikista suurimman muutoksen meidän planeetalla. Ja sen esiin tuominen oli myöskin merkittävä teko. Ja Niinistö teki mun mielestä hyvää työtä tässä omissa puheenvuoroissa. Hän sanoi, että jos arktinen alue menetetään, niin siinä sitten menee koko maapallo. Onko se niin? No ei ehkä ihan niin, mutta arktinen alue tosiaan kokee sen suurimman muutoksen joka tapauksessa. Erityisesti arktiset talvet tulee olemaan leudompia ja sitten muun muassa Etelä-Suomessa entistä sateisempia. Mutta tietysti arktinen alue kokee sitten ison muutoksen myöskin biosfäärissä, eli kasvusta ja eläimistä tulee myöskin kokemaan ison muutoksen. No tässä yli 100 maata allekirjoitti metsäjulistuksen, josta jo mainitsit, ja mainitsit myös Amazonin sademetsät, ja että ehkä tällä metsäjulistuksella on hyvä vaikutus sitten siihen, että metsät voisivat paremmin tai niitä ei tuhottaisi, mutta mitä tämä metsien tuhoaminen tarkoittaa tässä julistuksessa? Miten se määritellään? Mitä ei enää saisi tehdä? No erityisesti huolenaiheena on se, että me ollaan hävitetty näitä ei-uusiutuvia sademetsiä. Siis meidän Suomen leveysasteella nämä pohjoiset metsät uusiutuu, mutta esimerkiksi Amazonasin alueella Brasiliassa, kun metsä hävitetään, niin se ei uusiudu ja samalla myöskin se paikallinen ilmasto muuttuu huonompaan suuntaan. Itse asiassa Amazonasin alue on ryhtynyt kuivamaan, joka taas kiihdyttää sen alueen ekosysteemin tuhoutumista entisestään. Eli tämmöisillä alueilla metsien hävittäminen pitää lopettaa. Sama pätee Afrikkaan, siellä on myöskin sademetsiä ja myöskin muun muassa Indonesiassa on näitä. Tämmöiset alueet on niitä herkimpiä tässä suhteessa. Saako sitten näillä alueilla asuvat metsiä hyväkseen elannokseen käyttävät, niitä tuhoavat tahot, kompensaatiota, jollakin tavalla pitäisi elää? No se on tietysti hyvä kysymys, mutta se mitä siellä nyt tehdään, niin se tulee johtamaan myöskin näiden maiden talouden kannalta kielteiseen kehitykseen, että Brasilia valtiona tulee kärsimään siitä, jos se jatkaa tätä sademetsien hävitystä ja niiden sademetsien raivaamista muun muassa soijapelloiksi. Se on joka tapauksessa huono investointi, niin ei pidä tehdä. No siellä tehtiin metaanisitoumus, siitä mainitsit, mutta siellä tehtiin myös läpimurtosuunnitelma. Siinä tavoitteena on puhdas sähkö, päästötön liikenne, nollapäästöinen teräs, vähähiilinen vety vuoteen 2030 mennessä. Kovia tavoitteita. Puhutaan tästä puhtaasta sähköstä kohta täällä studiossakin, mutta mitä Kiinalta, Intialta vaatisi hiilipohjaisesta sähköntuotannosta irtautuminen? Heidän on pakko muuttaa tämä energiantuotantojärjestelmä toiseen asentoon. Intian moodi puhuu siitä, että he tulevat satsaamaan uusiutuvaan energiaan, ja Intia itse asiassa sijaitsee muun muassa aurinkoenergian tuotannon kannalta optimaalissa kolkassa maailmaa. Ja molemmissa maissa kyllä tarvitaan lisää ydinvoimaa, jos halutaan tästä kivihiilestä luopua ja tuottaa energiaa yhtä paljon kuin tällä hetkellä. Että se ydinvoima varmasti tulee olemaan osa palettia, ja toistaiseksi näissä maissa ei ole edetty oikeaan suuntaan. Petteri Taalas, uskotko sinä vähähiilisen vetytalouden mahdollisuuksiin toimia kannattavasti? Se on varmasti tämmöinen tulevaisuuden vaihtoehto myöskin Euroopassa. Eli esimerkiksi kun Saksa luopuu ydinvoimasta, niin heidän pitää jollain korvata se energia, ja tämä on yksi mahdollisuus siihen. Mutta maat, jotka luopuu ydinvoimasta, niin heillä tulee olemaan vaikeuksia tämän yhtälön kanssa. Kiitoksia näistä arvioista Glasgow'hun ja antoisaa kokouksien jatkoa siellä. Me jatkamme keskustelua energiasta ja erityisesti sähköntuotannosta siitä näkökulmasta
täällä studiossa. Ja Suomessa itse asiassa viime vuonna tuotetusta sähköstä yli puolet tuli uusiutuvista energianlähteistä. Näin kertoo Tilastokeskus. Ja kyse oli ensimmäinen kerta, kun näin on, että sähkön tuotantoa yli puolet tuotetaan uusiutuvien energianlähteiden avulla. Hyvää huomenta, teollisuusneuvos Pekka Grönlund työ- ja elinkeinoministeriöstä sekä tutkimusjohtaja Petteri Laaksonen Lappeenrannan UT-yliopistosta LUTista. Miten se sanotaan? Voit senkin kertoa. Hyvää huomenta. Niin, LUT-yliopisto, ihan hyvä. LUT-yliopisto, no hyvä. Teiltä molemmilta. Aloitetaan nyt vaikka tästä studiosta, että miksi Suomi kykenee nyt tuottamaan yli puolet sähköstään uusiutuvalla energialla, mutta kokonaisenergian kulutuksessa uusiutuvien lähteiden osuus jää 40%. Eli sähkössä menee paremmin. Kyllä. Varmasti on monia syitä tähän. Ihan maantieteellisiä syitä. Meillä on historiallisesti aika paljon vesivoimaa täällä Suomessa ja Pohjoismaissa. Meillä on paljon biomassa pohjaista sähkö- ja lämmöntuotantoa, ja nyt sitten viimeisimpänä tähän palettiin, niin tuulivoiman määrä on valtavasti kasvanut, ja viime vuosina nähty, että se lähtee ihan niin kuin markkinaehtoisestikin merkittävästi kasvamaan. Ja osin ehkä tämän viime vuoden selittävä tekijä on osin poikkeuksellinen vesivoimamäärä, ja toisaalta sitten myös korona on jossain määrin tähän kysyntään vaikuttanut. Yksi selittävä tekijä ehkä on nimenomaan se, että sähköntuotannossa niin ollaan pitkälti siinä, että markkinaehtoisesti investoinnit kannattaa, kun sitten varsinkin liikenne, osin myös lämmityspuolella, niin siellä ei ihan markkinaehtoisesti vielä saada fossiilisia pois. Ja tämä on ehkä se keskeisin selittävä syy, että miksi tässä on eroja. Petteri Laaksonen, kuinka merkittävä asia tämä on, että sähköntuotannossa uusiutuvien energialähteiden käyttö on jo yli puolet? No se on ihan hyvä alku, koska me tullaan tarvitsemaan huomattavasti enemmän sähköä tässä vetytaloudessa. Tämä sähkötransitio, jos maailmassa 20% on uusiutuvaa ja 80% on fossiilista, niin koko globaalissakin systeemissä niin meillä on järkyttävä iso muutos, kun me siirrytään tähän sähköön. Ja sähkö tulee olla se primääri energia kuitenkin sit lopulta, ja se tuotetaan uusiutuvilla hyvin todennäköisesti pitkälti, mitä äsken Petteri Taalas totesi, Intiassa on hyvät aurinko-olosuhteet, siellä on oikeastaan monsuunikausi silloin, jolloin ei ole hyvät, mutta tuuliolosuhteet saa täydentää niitä, että siellä on hyvät mahdollisuudet myös tuottaa uusiutuvalla energialla sähköä. Otetaan vieläkin sitten kiinni Petteri Taalaksesta. Hän tuossa ihan lopussa mietti sitä, että miten niin kuin se esimerkiksi Saksan yhtälö sitten menee umpeen, jos siellä ja kun siellä ydinvoimasta luovutaan ja kuitenkin sitä sähköä on tuotettava, niin mitä te sanotte tästä vetytaloudesta, Pekka Grönlund? Millaiset mahdollisuudet on? No on varmasti suuri potentiaali yleisesti vetytaloudessa ja siellä vetytaloudessa niin varmasti katse on jo vähän kauempana tulevaisuudessa, eli jos äsken juuri kerroin, että tämä sähkön tuotanto on sinänsä jo hyvällä raiteella ja puhdistumassa, niin meillä on tiettyjä teollisuuden aloja liikennettä, joita pitäisi sitten tavalla tai toisella puhdistaa, ja siinä on niin kuin yleisesti tämmöinen yhteiskunnan sähköistäminen yksi ratkaisu, mutta sitten myös nimenomaan tämä vetytalous, eli vedyllä pystytään sitten puhdistamaan. Ja se, että meilläkin niin kuin paletissa on hyvin monipuolisesti erilaisia tapoja tuottaa sähköä, ja tosiaan nämä uusiutuvat tässä kasvaa merkittävästi, niin se on tietysti hankalampi täyttää se yhtälö, jos sitten joitain teknologioita ei ole käytettävissä. Puhutaan niistä energian ja sähköntuotannon muodoista vielä. Nyt hypättiin vähän pantiin käsistä tässä uusiksi tämän Taalaksen vuoksi, mutta tämä vetytalous, niin sehän sitten tarvitsee valtavasti sähköä. Kyllä. Niin, sanoppa Petteri Laaksonen, että millä se sähkö, kuinka paljon lisää ja miten se pitäisi tuottaa? Tai voidaan tuottaa, jos ajatellaan Suomea? Käännetään toisin perin, mikä mahdollisuus tämä on meille. Tietenkin. Eli meillä on hyvä maapinta-ala, missä on mahdollisuus tuottaa tuulivoimaa, aurinkovoimaa. Ja kun se on maalla rakennettavaa, se on edullista verrattuna esimerkiksi tuohon Keski-Eurooppaan. Ja Keski-Euroopassa se sähköhinta tulee olemaan ehkä 2-3-kertainen, kun sitä ajatellaan tuotettava merituulella.
ja se tarkoittaa sitten sitä, että meillä on suuri kilpailuetu täällä Pohjoismaissa, Suomi, Ruotsi, Norja. Ja miten Saksa aikoo selvitä, oli äsken tuo sun kysymys. Se tarkoittaa sitä, että saksalaisten pitää tuoda energiaa jossain muodossa. Siellä olin Hollannissa 2-3 viikkoa sitten Wind Meets Gas-tilaisuudessa, jossa siellä esiteltiin. Niin siellä kyllä luki ihan kalvoissakin, että electricity from Scandinavia, eli sähköä tuodaan Pohjoismaista, mutta meidän ei sitä kannata sähkönä hirveästi vie, vaan vie sitä jalostettumpina tuotteina. Niin, tässä taitaa nytkin olla se tilanne, että se Saksa täältä imasee sitä sähköä Pohjolasta ja se meidän sähkön hintoja nostaa. Pekka Grönlund, miten paljon taloudellisesti kannattava vetytalous tarvitsisi Suomessa lisää sähkön tuotantoa? No, tässä vaiheessa tarkkoja arvioita on vaikea antaa ja se, että lopulta iso osa tästä tulee tai päätetään markkinoilla ja se, että mitkä prosessit viedään vedylle, mitkä viedään suoralle sähkölle ja tämmöiset asiat, niin lopulta ne yritykset ratkaisee ja sieltä tulee sitten se kysyntä. Mutta kuten Petteri tuossa totesi, niin meillä on vielä valtavasti potentiaali varsinkin tuulivoimassa, myös aurinkosähkössä ja sikäli niin kuin, toistaiseksi varmasti niin kuin oma tuotantokin riittäisi, jos sitten tämä vetytalouden myötä kysyntä kasvaa merkittävästi. Mm. No, se vety on siellä vähän kauempana tulevaisuudessa, mutta nyt on nyt ja nyt on niin, että turpeella tuotettu sähkömäärä, se pieneni 29% ja kivihiilellä tuotettu sähkömäärä pieneni jopa 44% edellisestä vuodesta, niin mitä tämä kertoo tai mitä tästä voisi ajatella, että Petteri Laaksonen, kuinka vauhdikkaasti fossiilisista energialähteistä Suomessa tällä hetkellä ja ensi vuonna ja seuraavana pystytään luopumaan? Siis pystytään luopumaan. Halutaan kyllä. Voidaan tehdä. Niin. Niin, eli kysymys on ehkä siellä, että missä aikataulussa niin kuin on taloudellisesti järkevää ajaa alas asioita. Ja nyt esimerkiksi niin kuin Helenhan on kiihdyttänyt hiilivoimatuotannon alasajoa. Ja siellä on yhtenä syynä se, että päästötonnin hinta hiilidioksidille on noussut niin korkeaksi, että se tulee kannattamattomaksi. Ehkä siellä on taustalla se syy, just minkä takia esimerkiksi Helsingin lämmöhinnat on noussut niin paljon, että tässä niin kuin markkina ajaa sitä, regulaatio ajaa sitä, ja sitten toisaalta niin kuin ei sillä suurta merkitystä kokonaisjärjestelmän näkökulmasta enää ole, että ne koskettaa sitten yksittäisiä tuottajia, esimerkiksi nämä turveasiat. Niin, eli tässä ollaan menty todella hyvään suuntaan, kun suunta on se, että fossiilisista energialähteistä pitäisi luopua. Pekka Grönlund, kyllä. Kuinka nopeasti Suomi pystyy kaiken sähkön tuottamaan uusiutuvien energialähteiden avulla, jos ajatellaan sitä, että nyt ollaan jo muistaakseni 52%. Joo, no täytyy muistaa, että siellä on kuitenkin iso osa kolmannes suurin piirtein ydinvoimaa ja siellä on käyttöikää vielä jäljellä. Eli käytännössä nyt se järjestys on se, että ne fossiiliset polttoaineet pitäisi ensin saada sieltä pois. Ja se, mikä suurin piirtein siellä vielä jäljellä on, niin itse asiassa tämmöistä yhdistettyä sähkö- ja lämmöntuotantoa, missä sitten kivihiili ja turve vielä jossain määrin on. Ja siinä, kun niin kuin sieltä lämmöntuotannosta päästään näistä fossiilisista eroon, niin silloin jää todennäköisesti hyvin vähäiseksi. Semmoinen 100% on vähän vaikea, mutta kun päästään lähelle, niin voi olla tämmöistä huippukäyttöä ja erityisissä tarpeissa tarvitaan fossiilista polttoainetta vielä, mutta lähes päästöttömään tuotantoon päästään varmasti tässä jo ainakin tällä vuosikymmenellä, jos ei ole paljon nopeamminkin. Mm. Eli silloin se tarkoittaisi sitä, että Helsingistä katoaa se hiilikasa, jota me helsinkiläiset ihailemme tuossa Sörnäisessä. No, käytännössä jo siihen on jo takalauta laitettu, eli 2029 kivihiilen energiakäyttö pitää loppua kokonaan, että silloin viimeistään sitten myös tämmöinen yhdistetty sähköelämäntuotanto kivihiilellä loppuu. No, jonkun aikaa sitä pitää vielä katsella. Puhutaan tuulivoimasta. Tuulivoimalla tuotetun sähkön määrä kasvoi 32% edellisvuodesta, mutta sen osuus kaikesta sähkön tuotannosta on edelleen vain 12%, mutta tuo kasvuprosentti on todella iso. Petteri Laaksonen, LUT, mitä tapahtuu tuulivoimalle? Miten sen määrää voidaan jatkossa kasvattaa? Ja tiedetään jo nyt nykyisillä investoinneilla, että mitä sille tapahtuu. Joo, siis tuulivoiman määrä tulee kasvamaan jo itsestään, koska se on nyt tällä hetkellä kaikista tehokkain, kustannustehokkain tuotantomuoto. Ja ainoa mitä on, että miten nopeasti sitä voidaan kasvattaa, niin siinä on valtiovallan toimenpiteet. Toinen on niin kuin tähän luvitukseen liittyvät ja toinen on sitten nämä Puolustusvoimien tutkakysymys, jolla pitäisi ratkaista se asia niin, että Puolustusvoimi on nyt tällä hetkellä
aluetta, johon ei voi rakentaa noin vitostiestä suunnilleen itään. Ja nyt jos ajatellaan, että kaikki rakennettaisiin Pohjanmaalle, siellä on nyt 38% niin tuulivoimasta, niin se ei tule onnistumaan enää. Eli me tarvitaan koko maan pinta-ala tähän. Ennusteet sähkön tarpeesta niin, ja tuulivoimaosuudesta oli tuossa Sitran tutkimuksessa, taisi olla 60 terawattituntia 2040, joka on suunnilleen saman verran kuin Suomessa tuotettiin sähköä nyt viime vuonna. Mutta jos ajatellaan, että mitä se oikeasti se vetytalous ja siinä olevat mahdollisuudet tuottaisi meille, niin sen pitäisi olla jotain 250-300 terawattituntia. Niin, eli silloin puhutaan ihan valtavasta sähköntuotannon kasvusta. Pekka Grönlund, miltä kuulostaa nämä Petteri Laaksosen, sen nyt kolminkertaisesti, jos äkkiä tosi huonolla matikalla lasken, niin tämän meidän sähköntuotannon tuossa... Neli-viisinkertaisesti. Sitä niin. Niin, sillä puheenvuorolla, että pitäisi niin paljon tuottaa sähköä. Kuulostaa toki paljolta, mutta sitten on hyvä koko ajan pitää mielessä nämä niin kuin aikajänteet. Että tämmöinen vetytalous, kun siitä puhutaan, niin se ei ole ihan lähivuosina kuitenkaan vielä isosti. Että sitten kun puhutaan 2030, 2040 ja siitä eteenpäin, niin varmasti se sähkön tuotantomäärä ja kysyntä tulee ihan merkittävästi tästä kasvamaan. Se onko se 4-5-kertainen, niin siihen on vaikea ottaa kantaa, mutta merkittävä kasvu joka tapauksessa. Vielä lyhyesti ydinvoimasta. Ydinvoimalla tuotettiin kolmannes Suomen sähköstä viime vuonna. Meillä on ollut täällä vähän vaikeuksia Suomessa saada Olkiluoto kolmosta toimimaan. Sen kustannukset arviolta 8,5 miljardia euroa ainakin jossakin vaiheessa. Ja nyt sitten EU:ssa komissio miettii, että ansaitseeko ydinvoima kestävän rahoituksen ekoleiman. Petteri Laaksonen, onko ydinvoima taloudellisesti kannattavaa energiamuoto, jos sitä ajattelee sijoittajan näkökulmasta? No nykyiset ydinvoimalat, joista pääoma on tavallaan poistettu ja ei ole rahoituskustannuksia, niin nehän ajaa kannattavasti. Mutta sitten taas uusi ydinvoima, niin tutkimustulosten mukaan, niin sen sähköhinta, mikä sieltä syntyy, niin se on luokkaa 70-100 euroa megawattitunti. Ja nyt siellä on takuuhinta esimerkiksi siellä Hanhikivessä 55, ja jos tuulivoiman, aurinkovoiman tuotantokustannukset on 10-20 euroa, niin kysymys on siitä, että mihin se raha menee, että oli se vihreätä tai ei, niin investorithan sen päättää, mihin kannattaa laittaa. Tähän voi sanoa sillä tavalla orakkelimaiseksi, että nähtäväksi jää, mutta joka tapauksessa hyvän suuntaan on Suomen sähköntuotanto mennyt. Kiitoksia teille keskustelusta Petteri Laaksonen ja Pekka Grönlund. Kiitos. Ja nyt on kello 8:30 yli ja seuraavaksi lehtikatsaus. Sitten puhutaan ruokalähettien asemasta. Ovatko he yrittäjiä vai työsuhteessa olevia työntekijöitä? Kolumnisti Kari Enqvist kysyy, miksi 50-vuotiaille markkinoidaan vähän, vaikka ikäryhmällä on käytössään rahaa paljon. Ja ajokortin saamisen ikäraja laskee 17 vuoteen, jos uusiakin lakiesitys hyväksytään. Samaan aikaan elää huoli nuorten kuskien liikenneturvallisuudesta. Ja Karolus Manninen on täällä taas. Kaikkea sellaista, mitä lehdistä, somesta on silmiin osunut, nyt saa kertoa. Tarkastetaan vähän, mitä iltapäivälehdet ovat tänään käsitelleet. Ja kuten uutiskatsauksessa tuli kerrottua, Ruotsissa alkaa tänään sosiaalidemokraattien puoluekokous. Siellä etsitään seuraajaa 7 vuotta Ruotsia pääministerinä johtaneelle Stefan Löfvenille ja luonnollisesti siis myös demarien johtoon uutta johtajaa. Ennakkosuosikkina on valtiovarainministeri Magdalena Andersson. Hänestä tulisi Ruotsin ensimmäinen naispääministeri. Iltalehti on haastatellut Pohjoismaiden tutkimuksen professori Peter Stadiusta Helsingin yliopistosta. Hän sanoi, että Löfvenin kausi tullaan muistamaan varsinkin viime vuosina yleistyneistä nuorten jengiampumisista ja vallitsevasta koronakriisistä sekä epäonnistuneesta kotouttamispolitiikasta, joka on ravistellut ruotsalaista yhteiskuntaa. Stadius sanoo, että Löfvenin johdolla Ruotsin sosiaalidemokraateista ei kuitenkaan ole tullut maahanmuuttokriittisempää toisin kuin heidän tanskalaisesta sisarpuolueestaan. Stadius arvioi huolestuttavasti viime vuosina lisääntyneen jengiväkivallan kuitenkin nousevan suureksi vaalikysymykseksi ensi syksynä järjestettävissä valtiopäivävaaleissa. Ja kuten todettua, seuraajaksi on nousemassa Ruotsin nykyinen valtiovarainministeri Magdalena Andersson. Ja Stadius kuvaa häntäkin rauhalliseksi ja vakaaksi poliitikoksi, mutta Löfvenin seuraaja joutuu Stadiuksen mukaan vaalikampanjassa ottamaan kantaa jengiväkivaltaan, maahanmuuttokysymykseen ja ilmastonmuutokseen. Nämä ovat kaikki kysymyksiä, joihin perinteisesti Ruotsin sosiaalidemokraatit eivät ole tottuneet vastaamaan. Näin Iltalehdessä
Ilta-Sanomat on puolestaan haastatellut koko aukeaman verran THL:n terveysturvallisuusosaston johtaja Mika Salmista. Ja Salminen käy siinä läpi sitä, että tänä lauantaina pitäisi tulla tuo 80% rokotuskattavuus täyttyä Suomessa. Ja Salminen toteaa, että tämä 80% kattavuus oli hallituksen asettama tahtotila. Sillä on kuitenkin ollut enemmän symbolinen kuin käytännön merkitys. Hallituksessa varmaankin ajateltiin, että kun 80% kattavuus saavutetaan, voitaisiin siirtyä normaalitilaan. Mutta ikävä kyllä, nyt ei ihan näytä siltä, Salminen arvioi siis Ilta-Sanomissa. Hän myös sanoo, että todellinen haaste on se, että riittävän rokotuskattavuuden todellista rajaa ei tiedetä. Sitä ei kukaan tiedä. Kertoo siis Mika Salminen Ilta-Sanomissa. Okei, kiitoksia tästä katsauksesta, Karolus. Sitten asiaa muuttuvasta työelämästä. Etelä-Suomen aluehallintovirasto linjasi maanantaina, että ruokakuljetusyhtiö Voltin lähetit ovat työsuhteessa olevia työntekijöitä, eivät itsenäisiä yrittäjiä. Tervetuloa suoraan lähetykseen Voltin perustaja-osakas Juhani Mykkänen. Kiitos. Ja tänne studioon me odotamme myös palvelualojen ammattiliitto PAMin sopimuspäällikkö Ismo Kokkoa, mutta hän ei ole vielä paikalla, joten jatketaan me tai aloitetaan juttua tästä aiheesta sitten Juhani Mykkäsen kanssa. Volt ilmoitti, että te aiotte valittaa avin päätöksestä hallinto-oikeuteen. Miksi haluatte valittaa? Näin on. Avin itse julkaisi asiasta pressitiedotteen, jossa he nähdäkseni teki aika ison kädenojennuksen meidän suuntaan. Eli avi itse sanoi, että kysymys on hyvin monimutkainen ja heidän mielestään on myös paljon tekijöitä, jotka viittaa siihen, että lähetet on yrittäjiä. Ja he koki, että kaikkien osapuolten oikeusturvan ja asian yhteiskunnallisen merkittävyyden kannalta olisi itse asiassa hyvä, jos tämä menisi oikeuteen. Eli viranomainen itsekin sanoi, että he eivät ole ehkä ihan varmoja, he nyt on tätä mieltä, mutta viekää ihmeessä oikeuteen, niin saadaan kunnon ratkaisu asiaan. Niin silloin sieltä saadaan sitten semmoinen sääntö, jota niin kuin Suomessa, jonka mukaan sitten mennään, kun se oikeudesta tulee. Nyt on saatu Ismo Kokko, PAMin sopimuspäällikkö, mukaan. Hyvää tervetuloa siitä ihan rauhassa kuuloketta päähän, niin mennään tässä vielä. Juhani Mykkänen, selittää lyhyesti vielä tämä koko volttausjuttu. Lyhyesti niin, olettaen, että sua kuuntelee nyt 10 000 ihmistä, jotka ei koskaan ole voltanneet, ja että mä oon yksi niistä, enkä oikein tiedä, mikä tämä juttu on. Joo, eli Volt on suomalainen teknologiayhtiö ja me tehdään käytännössä sovelluksia kolmella osapuolella. Eli jos sä oot normaali ihminen, sä voit ladata Voltin sovelluksen, sä näet ympärillä ravintoloita, kauppoja, voit tilata niistä asioita. Kauppias omalla sovelluksella ottaa tilauksen vastaan ja niin lähetti omalla sovelluksellaan näkee, että tuolla tarjolla keikka, jonka hän voi kuljettaa. Ja kun sä tilaat vaikka ravintolasta ruokaa ja ravintola valmistaa annoksen, niin lähetti sitten tuo sen sulle. Ja Volt mahdollistaa tämän. Missä se raha siinä liikkuu? Mitä maksetaan sille lähetille ja kuka maksaa? Joo, eli käytännössä asiakas maksaa esimerkiksi ravintolatilauksessa niin ruoan ja kuljetusmaksun. Ja ravintola maksaa komission, eli osan siitä ravintolalle tulevasta rahasta Voltille. Volt ottaa sitten nämä rahat ja lähetille menevä summa on se kuljetusmaksu plus merkittävä osa ravintolakomissiosta menee myös lähetille. Ja sitten Volt lopulla pyörittää omaa toimintaansa. Niin, sitä alusta ja siellä sitten joitakin ihmisiä. No sitten vielä sun kanssa kysyn nyt, kun tässä on päässyt Ismo Kokko istumaan ja rauhoittumaan, niin Juhani Mykkänen Voltista, sinä puolustat sitä, vaikka sanotkin, että otetaan nyt sieltä oikeudesta se päätös, mutta silti sitä, että lähetit saavat jatkaa yrittäjinä. Miksi se on Voltille tärkeää? Lähtee ihan siitä, että yli 70% läheteistä itsestään sanoo, että he haluaa jatkaa yrittäjänä. Se on tutkimus? Se on taloustutkimuksen tutkimus. Okei. Okay. Teidän tilaama? Kyllä. Mutta se on taloustutkimus. Se on taloustutkimus, eli meillä ei ollut mitään osaa eikä arpaa tulosten keräämisessä eikä analysoinnissa, vaan taloustutkimus on tehnyt. Selvä. Ja he sanovat, että yrittäjyyden vapaus on heille tärkeämpää kuin työsuhteen turva. Ja se johtuu siitä, että jos, sanotaan nykyisellä lähetintyö on sellaista, että sä voit täysin vapaasti avaat sovelluksen, sä voit tehdä tunnin siellä, toisen täällä, sanoa jokaiseen keikkaan kyllä tai ei. Sä voit käyttää sijaista, voit tehdä useille yrityksille samaan aikaan. Ja nämä ei ole työsuhteeseen kuuluvia asioita. Ja lähetit tietää, että jos tämä menisi työsuhteeseen, niin sen sijaan, että jos siellä olisi 5000 lähettiä, jotka tekee silloin kun haluaa, niin heistä suurin osa, heillä ei ole enää töitä, siellä olisi jäljellä ehkä runsaat 2000 ihmistä, jotka tekisivät täyspäiväisesti työvuoroissa, heillä olisi esimiehet. Me määrätään, millä välineellä kuljetetaan, millä alueella kuljetetaan, missä työvuoroissa.
tulostavoitteet ja näin edespäin. Tätä lähetit ei halua. Suomessa on ihan älytön määrä työsuhteisia töitä, jotka toimii sillä tavalla. Ja jos haluaa semmoisen työn, niin se voi mennä semmoiseen työhön ja lähetit nimenomaan tykkää tästä nykymallista. Okei, läheteistä 70% haluaa jatkaa yrittäjinä, mutta ei se silti ole ihan yksinkertaista, kuten sanoit sinäkin Juhani Mykkänen. Nyt kysytään sitten PAMin sopimuspäällikkö Ismo Kokolta, että miksi Voltilla ruokia kuljettavat lähetit ovat sinun mielestäsi työsuhteissa, eivätkä itsenäisiä yrittäjiä? No, huomenta. Yksinkertaisesti, niin kyllä me katsotaan, että siinä Voltinkin työssä, ruokalähetin työssä, niin työsuhteen tunnusmerkistö täyttyy. Eli tämä ei sillä tavalla ole mielipidekysymys, vaan meidän mielestä ja ylipäätänsä suomalaisen yhteiskunnan ja lainsäädännön mielestä, että jos ne tietyt, niin kuin esimerkiksi työn tekeminen toisen lukuun ja johdon ja valvonnan alasena ja niin edespäin, niin jos nämä kriteerit täyttyy, niin silloin kyseessä on työsuhde ja siitä tulee sitten tietyt oikeudet ja tietyt velvollisuudet sekä työnantajalle että työntekijälle. No tässä tuli nyt esiin tämä direktio-oikeus, niin otetaan siitä kiinni. Työnantajalla on työntekijän nähden direktio-oikeus, eli työnantaja voi määritellä, sillä on valtaa määritellä tehtäviä, työaikoja, työvuoroja. No kuka nyt päättää, miten se ruokalähetti tekee työnsä, mistä Volt päättää? Volt päättää siitä, että kenen lähettien kanssa tehdään sopimus. Ja sen jälkeen lähetti päättää itse näistä mainituista asioista. Lähetti päättää, milloin hän tekee töitä. Hän päättää, mitä keikkoja hän ottaa vastaan. Hän päättää, mitä reittiä hän menee. Hän päättää, millä tavalla hän kohtelee kauppiasta, millä tavalla hän kohtelee asiakasta, mitä vaatetusta hän käyttää, millä työvälineellä hän tekee, millä alueella hän tekee. Eli toisin sanoen Volt ei johda eikä valvo lähettiä. Ja tämän takia kyseessä on yrittäjämuotoinen työ. Mitä tähän sanoo PAM? PAM sanoo, että se riittää, että siihen on mahdollisuus ja tämä alustahan tarjoaa sen, että kyllähän niitä lähettejä seurataan, että missä he liikkuu ja heille tarjotaan ihan niin kuin työsuhteessa, niin heille tarjotaan niitä keikkoja ja tarjotaan kesken menossa olevan keikan, niin tarjotaan uutta keikkaa ja niin edelleen, että niin kuin meidän mielestä tässä on mitään epäselvää. Heillä on Voltin säkki selässä ja no näin, se ei ole sinänsä ratkaisevaa, että kenen säkki on selässä, mutta tämä, että on mahdollisuus siihen niin kuin työn johtamiseen, niin se on tässä niin kuin olennaista. Okei, no se tästä direktio-oikeudesta siinä mielessä vielä Ismo Kokko, jos tässä on jotain epäselvää tässä direktio-oikeudessa, että mihin se ulottuu tai että miten se toteutuu, niin miten se vaikuttaa sitten työn tekemiseen ja eri osapuolten asemaan, että miksi on tärkeää tietää se direktio-oikeus ja sen rajat? No, niin kuin tuossa sanoin, niin työsuhde tuo mukanaan tiettyjä oikeuksia, tiettyjä velvollisuuksia ja totta kai kun me nyt ollaan ammattiliitto, niin me ollaan kiinnostuneita sitten tietysti ensisijaisesti niistä oikeuksista ja se, mitä näitä läheteiltä jää tällä hetkellä puuttumaan, on esimerkiksi palkalliset vuosilomat ja työaikakorvauksiin liittyvät asiat, työturvallisuus ja niin edelleen ja mitkä on siis ihan meille kaikille muille aika lailla itsestäänselviä asioita, niin näitä heillä ei ole. Kaikki pitäisi huolehtia itse. Ja sitten jos katsotaan sitä niin kuin palkkiotasoa, niin mun mielestä ei voi mitenkään kohtuudella odottaa, että se mitä Volt on kertonut julkisuuteenkin sit palkkiotasosta, niin että siitä nyt sitten huolehditaan itse kaikki. Eli sä olisit yrittäjä, niin nämä niin kuin kriteerit ja ajatukset ei yksinkertaisesti täytyy. No, mitä sanot Juhani Mykkänen? Teillä on sopimus 5000 ruokalähetin kanssa. Miten Voltin kannattavuuteen vaikuttaa, jos ruokalähetit ovat työsuhteessa ja pitäisi maksaa kaikki lomat ja pitäisi maksaa sairausajan palkka ja työeläkkeet ja niin edespäin, niin miten kävisi? Tässä toisin kuten Ismo äsken sanoi, niin kysehän ei ole ongelmalle lainkaan tässä. Eli jos ajatellaan, verrataan vaikka media-alan TESiä, siellä on jakelijoiden tuntipalkka 9,3 €. Voltin lähettien toteutunut tuntilaskutus on ollut 15,5 €. Eli sulla on 50-60% korkeampi tuntikohtainen palkkiotaso. Yrittäjän sivukulutuloikkaa 35%. Eli siellä nimenomaan palkkiotasossa on huomioitu se, että lähetti voi maksaa yrittäjän eläkevakuutuksen, minkä kautta muodostuu eläketurva, sairausajan turva, työttömyysturva, perhevapaaturva, näin edespäin. Ihan samalla tavalla kuin kaikilla suomalaisilla itsensä työllistäjillä. Eli lähetit ei ole mikään erityinen porukka, joka on jätetty jotenkin ulkopuolelle, vaan heidän turvansa muodostuu kuten kaikilla itsensä työllistäjillä yrittäjillä Suomessa. Ja Voltin kannattavuus, jos lähetti olisi työsuhteessa,
niin sen sijaan, että Volt maksaa, niin kuin karkeasti voi sanoa näin, että sen sijaan, että maksetaan 15 euroa tunti palkkiona, niin maksetaan 10 tunti palkkana. Ja siinä vaan vaihtuu se, että kuka ja missä kohti maksaa nämä erilaiset turvaverkot. Niin, mutta miksi se on sitten ongelma, että jos niin kuin tämä yhtälö on näin, että se palkka on se 15 euroa tunti, niin, niin mitä tälle ihmiselle lähetille jää käteen, jos hän hoitaa kaikki samat maksut kuin työsuhteessa työnantaja hoitaa? No siinä YEL-maksun osuus on semmoinen 18-24% ja sen jälkeen maksetaan omat kulut. Sinne jää käteen samaa luokkaa kuin sulle jäisi työsuhteessa. Kyse ei ole näistä työnantajamaksusta niin kuin PAM antaa ymmärtää. Kyse on siitä, että tätä näin vapaata työtä ei ole Suomessa laillista toteuttaa työsuhteessa. Suomalainen työaikalaki ei tunne systeemiä, jossa ihminen reaaliajassa päättää. Ajatellaan vaikka ihminen McDonald'sin kassalla. Hän ei voi reaaliajassa päättää, että menenpä tunniksi tuonne kassalle. Palvelenpa tuota asiakasta, en palvele tuota asiakasta, menenpä välillä Burger Kingin kassalle, teen 5 minuuttia tai 5 tuntia ja päätän itse. Se ei ole mahdollista työsuhteessa. Mm. Eli kun Ismo sanoo, että pitäisi olla samat velvollisuudet ja samat vapaudet, mutta kun ei tässä ole niitä samoja velvollisuuksiakaan lähetillä. Kysyin, että miten se vaikuttaisi teidän kannattavuuteen, jos teidän pitäisi tehdä tämä kaikki, jonka he tekevät nyt toivottavasti itse? Meidän näkökulmasta tämä voidaan tehdä kummalla tahansa tavalla. Miksi te haluatte tehdä sen tällä tavalla? Tämä on ylivoimaisesti järkevin sekä meidän että lähettien kannalta. Suomessa on satoja ja tuhansia erilaisia työsuhteisia töitä, jotka perustuu siihen, että on työvuorot, esimiehet. Ihmiset alistuu siihen, että heitä johdetaan, heille sanotaan, milloin pitää tulla töihin. Meille on paljon joustavampaa se, että ihmiset voi itse päättää, milloin ne tekee. Se on lähetteille joustavampaa ja se sopii tähän tällaiseen alustatalousliiketoimintaan huomattavasti paremmin. Että siellä on markkinapaikka, niin ihmiset tulee ja menee silloin, kun ne haluaa. Ismo Kokko, miltä kuulostaa? No ehkä se olennaisin tuli tuossa viimeisenä, että tämä sopii huomattavasti paremmin tämmöisen niin kuin alustatalouden liiketoimintalogiikkaan. Että sehän perustuu siis siihen, että on tämmöinen kilpailu siitä työstä, jota on tarjolla. Ja jos olisi työsuhteista, niin tämmöistä kilpailua ei voitaisiin järjestää. Ja totta kai se on niin kuin Voltille edullista silloin, että jokainen voi miettiä sitä, että jos tämmöinen niin kuin laskutus on 15 euroa tunti. Jokainen, joka miettii yrittäjyyttä, niin voi miettiä sitä, että kannattaako 15 eurolla tunti ruveta yrittäjäksi, huolehtii kaikki itse. Että tuossa nyt jäi pikkasen nyt, Juhanilta jäi ehkä pikkasen niitä kuluja mainitsematta, että se nyt ei ole pelkkä työeläkevakuutus ja niin edelleen. Että sä huolehdit tosiaan niin kuin kaiken niin kuin työvälineet itse ja sitten pitäisi verojakin vielä vähän maksaa ja niin edelleen, niin mun on ainakin vaikea omalla laskentatoimen opiskelulla ryhtyä yrittäjäksi 15 eurolla. Et kyllähän se niin kuin vaikuttaisi totta kai. Mutta meidän uskomus on myöskin se, että kun tämä olisi niin kuin, sanotaanko laillisesti ja moraalisesti oikealla pohjalla tämä niin kuin ruokalähettitoiminta, niin mä uskon myöskin siihen, että se asiakaskunta laajenisi, että siitä tulisi niin kuin laajemmin hyväksyttävää. Tämmöinen on näkökulma, jota ei hirveästi ole vielä keskusteltu. Ja mulla on myöskin semmoinen käsitys, että ihmiset, niin sanottu suuri yleisö, niin ei oikein tiedä eikä ymmärrä sitä, että mikä tämä tilanne tällä hetkellä on. Että siitä ei ehkä ole puhuttu vielä tarpeeksi. Mitä sä ajattelet, Ismo Kokko, mihin se laajenisi? Eri aloille vai tuli? Ei vaan se, että ihmiset rupeaisi käyttämään enemmän näitä palveluita kuin tämä tulisi avoimemmaksi ja julkisemmaksi se, että mikä se tilanne on ja todettaisiin, että okei, että heidän asiansa on niin kuin hoidettu asianmukaisesti. Ismo Kokko, mitä PAMissa tiedetään siitä, että miten nämä yksityiset yrittäjälähetit hoitavat näitä maksujaan? Tiedättekö te jotakin siitä? Mä on pakko sanoa, että ei kyllä ole, että eihän meillä ole sellaista tilaisuutta ollut niin kuin haastatella heitä, että hoidatteko te työeläkemaksunsa. Mun täysin subjektiivinen arvaus on se, että jos otetaan 10 ruokalähettiä ja kysytään, että hoidatko työeläkemaksut, niin he kysyvät, että mikä se on. No nyt me ollaan jo yli ajalla. Ei voida kuulkaa enää sanoa mitään tähän. Nyt on pakko lopettaa. Kiitoksia keskustelusta. Juhani Mykkänen tuli selvitetty. Haluan sanoa, että läheteistä ylivoimainen valtaosa tuntee vastuussa. 11% sanoo, että ei tunne niitä. Eli Ismo, sun henkilökohtainen arvio on ikävä kyllä hyvin pielessä. Okei, kiitoksia teille. Nyt ei ole oikeasti yhtään aikaa. Me mennään nyt kolumniin ja siellä on kolumnistina Kari Enqvist. Ja hän ihmettelee, että miksi varakkaiden yli 50 rahaa ei kelpaa kapitalistille. Yli 50-vuotiaita suomalaisia on tällä hetkellä noin 2 300 000. Sattumalta luku on hyvin tarkka.